Ja näin on vuosi vaihtunut myös Islannissa. Joo, meillä oli tässä suunnitelmina, että oltaisiin parin päivän päästä lähdetty tuonne hiukan tuonne maaseudulle päin. Mutta katsottiin tuossa noita säätiedotuksia ja lunta tulossa sen verran paljon, että meillä on aika iso riski, että jäädään sen sitten jumiin tuon meidän poloisen pikkoauton kanssa. Joten meidän tarvii vähän miettiä uudelleen reittisuunnitelmia. Ja katsotaan. Tässä just Julia paikkeli omia varpaitaan. Meillä on toki ensivupakkaus täällä mukana kaikkia pikkuhaavereita varten. Tää on aivan hirveätä tavaraa. Siis meillä ei ollut kunnon desinfiointiainetta, niin mä kävin paikallisesta apteekista, joka oli eilen huimat 3 tuntia auki. Niin kävin sieltä hakemassa tämmöistä desinfiointiainetta, joka on niinku alkoholia, pikkasen vettä ja vähän lisää erilaista alkoholia. Ja siis voin sanoa, että sattuu aivan hirveästi, mutta tämä sattuu sen verran paljon, että ei kyllä varmaan enää mikään elä tuossa mun varpaassa. Joo, mutta tämän päivän suunnitelmissa meillä on varmaan, mennään pikku kävelylle tuohon ulos, vielä kun valossa aikaa on semmoinen tunti, pari jäljellä maksimissaan. Ja katsotaan sitten mitä sitten muuta tehdään. Ei varmaan hirveästi. Joo, tarvii tosiaan tännekin hostelille ilmoittaa, että halutaan täällä hiukan pidempään olla, nyt kun ei lähdetäkään mikä syrjäseudulle menee noiden lumisoteiden takia. Ei haittaa. Tää on kyllä ollut ihan erittäin jees. Täällä on ollut meidän lisäksi tosiaan 3 semmoista reissukaksikkoa, joista 2 niin porukkaa oli eilen meidän kanssa viettään uutta vuotta tuossa yhteisissä tiloissa, mutta nekin lähti kaikki nyt sit pois, että täällä on tällä hetkellä yöpymässä ainoastaan me ja 2 kiinalaisturistia. Eli hiljasta on, täällä on tosi mukava olla. Ollaan jälleen kerran yhdessä kirjakaupassa. Tää on varmaan kuin 10. kerta, kun ollaan jossakin näissä kirjakaupoista. Täällä tosiaan on aika paljon näitä kirjakauppoja, kuten on kirjailijoitakin. Jostain lähteestä mä luin, että saattaa jopa olla, että täällä Islannissa on eniten kirjailijoita per capita. Ja joka 10. islantilainen olisi jopa kirjoittanut ainakin 1 kirjan. Että täällä nämä Islannin omat sadut ja saakat elää näiden kirjallisuuden kautta. Tää kirjakauppa ja sen kyljessä oleva kirjakahvila on myös tyylin ainoita paikkoja, mitkä tänään uuden vuoden päivän on edes auki. Et sen takia tultiin tänne pyörimään. Ei talvikunnossapitoa. Siellä ylhäällä olisi tosiaan tommonen kuuluisa nähtävyys, kuten Sigurhädir. Mitäkään siellä sitten mahtaa olla. Ei hätää, täällä on tehnyt taukomerkki. No niin, hyvä, siihen vaan. Istumme ja eväät esiin. Hei, mutta nyt me tiedetään tästä sen verran, että talo on tosiaan maalattu kaikkialta sieltä sisältäpäin, paitsi takaovi ja kellarin osa. Ei oo maalattu. Ettäs tiedät. Kyllähän meillä tässä jo 2 päivää olikin aurinkoa. Nyt on taas näköjään Islannin sää päättänyt, että ei tarvita aurinkoa tänään. No, meillä on sitä vähän parempi tuuri kuin meidän katsomassa hostellissa oli 2 tämmöistä espanjalaista naista ja juteltiin niiden kanssa eilen. Ja ne on tosiaan siis nyt ollut 15 päivää Islannissa ja ne näki eilen ensimmäistä kertaa auringon sekä kuun. Että ne on 15 päivää reissannut tämmöisessä harmaassa ja ne lähtee, olisiko se ollut, että ne lähtee huomenna täältä pois. Meillä ei sentään ihan niin tuuri käydä.
Ja sieltähän ne sitten ne lumisateet tulikin ihan ennustetun mukaan. On ihan tyytyväinen, ettei nyt sit lähetty sinne maaseudulle, koska tämmöisellä lumisateella oltais kyllä varmaan sinne jääty jumiin, kun siellä sitten ei käy edes mitkään lumiaurat tai mitkään semmoset. Että oltais sitten sieltä varmaan sitten ehkä sen maatilan pitäen traktorilla sitten oltais meidät ehkä sieltä lumikennoksessa jotenkin vedetty ylös, mutta ois ei hirveän hankalaa kyllä ollut. Mutta joo, nyt lähdetään siitä tuonne noin Mewatniin päin. Siellä mennään tommoseen maa-uimalaan tai tommonen maakylpylä. Mennään sinne vähän pyörimään, lämmittelee polskia. Tähän heti alkuun kun tajuttiin, että kannattaisi ehkä tankata tässä kohtaa, koska tuolla suunnilla mihin me ollaan menossa, niin siellä ei ole yhtäkään bensa-asemaa. Ja se olisi tosi ikävää jäädä tämmöisellä säällä johonkin matkan varrelle sen takia, että bensa loppuu kesken. Niin tankataan nyt sitten tässä ja Aksel urhoollisesti lupautui tankkaamaan tuolla mukavassa, rennossa ja lämpimässä säässä. On kyllä aika hurja. Vähän jännittää, että miten käy, kun tuulee näin paljon. Katsotaan. Joo, tossa tultiin kyllä aikamoisen tuulen ja tuiveruksen läpi. Ja mitä on Skyrimista oppinut, niin täällä on pakko olla joku iso aarre tai joku piiletty lohikäärmeen luola, kun kerran semmoisten lumimyrskyn läpi tultiin. Tai ehkä tää on se aarre. Tää on kyllä Islannin parhaita puolia. Täällä on muuten tämmönen aika kova lumimyrsky, mutta eipä se täällä niinku lilluessa juurikaan haittaa. Vesi on lämmintä ja muutenkin. Täällä on mukava hiukan pää koittaa jäätyä, mut eipä siinä. Vähän harmi nyt tietenkin, että juurikaan niinku mitään maisemia täällä ei oo katsottavana, kun on niin harmaata ja semmoista, että tuolta lumimyrskyn takana jossain on varmasti niinku vuorimaisemia sun muita, mut nyt ei niitä meillä ole kyllä tarjolla. Nyt löytyy oikein tämmönen niinku extra lämmin spotti tästä. Ai että, tää on kyllä lämmin. Ja eikä varmaan sattumaa oo, että baaritiski on laitettu tähän viereen. Se nyt ei vielä ole kuitenkaan auki, mutta katsotaan. Kyllä nyt kelepaa. Tyytyväinen asiakas. Mulla on täältä kokis. Vaihtikset. Ui, kylmä. Mä muutan Islantiin. Sieltä se tuli. Täällä oli tosiaan tämmösiä olutrannekkeita, mikä Akselilla on tuossa kädessä. Siihen pystyy ostaa maksimissaan 3 olutta, varmaan sen takia, että kukaan ei ole niin humalassa, että pystyy ajaa täältä himoa. Mutta se maksetaan tossa etukäteen ja sit vaan voi niinku käydä hakemaan tosta tiskiltä olutta. Aika jees. Ja sitten tässä on myös tämmönen mukava taukopaikka, mihin voi istahtaa alas ja katsoa näitä ihanan harmaita maisemia. Mun peppu jäätyy. Sitten täällä on kans yksi tämmönen pienempi, tämmönen ekstra lämmin allas. Onks tää jotain 41 astetta vai mitä siinä luki? Joo, 41 astetta suurin piirtein. Tää on oikein mukava. Nice land.
Tälleen tiivistettynä kyllä. Tää on niinku, mun mielestä ihan niinku vaivan arvoinen. Et vaikka toi ajomatka nyt oli hiukan stressaava ja Hiukan, melkein itkin. ja aika hankala, niin kyllä tää kuitenkin ihan täysin sen arvosta. Ei sillä ihan noin kylmä kyllä oo. Sitten mennään testaamaan tommonen sauna tai itse asiassa varmaan höyryhuone, mistä tulee kans toi maalämpö suoraan sinne sitten. No, mitä? Mitä? Onks ne jää? Onks ne jäässä? Kuka ei ikinä arvannut? Joo, täällä on pieni tämmönen tervaan tuoksu. Ainoa mitä tänne kaipaisi olisi joku kiuas. Ottaa höyryvuori. Ei saa. Jep. Mut kun ei täällä höyrykään juurikaan ole. Täällä on vaan niinku tää lämpö. Mut kun tämähän siis oli, mä luin tästä. Joo. Niin täällähän siis on silleen, että tuolla kun on tommosia reikiä tuolla maassa tai tuolla noiden penkkien alla, niin sieltä suoraan tulee siis se höyry, se tulee jostain siis tuolta niin kuin maan uumenista se höyry, että sinne ei oikeastaan tehdä mitään, eikä sitä niin kuin keinotekoisesti lämmitetä, vaan se vaan tiiäks niin kuin Nice. joo, tulee sieltä ja lämmittää tämän huoneen omalla höyryllä.